Hyvää iltapäivää kaikille. Tulen Kustaankartanon monipuolisesta palvelukeskuksesta ja toimin siellä osastonhoitajana. Ja tässä kerron teille, miten meillä käytetään RAITA hoito- ja palvelusuunnitelman teossa. Ihan pohjalle lyhyesti, miten tämä on syntynyt ja nyt sitten Kustaankartanosta teille, jos joku ei tiedä, niin Kustaankartano on Oulun kylässä yli 400 paikkaa ja siellä on niin lyhytaikaishoitoa, kriisiosastoa, kotiin kuntoutusyksikköä ja sitten näitä pitkäaikaishoidon yksiköitä. Ja siellä meillä oli tämmöinen Innokusti-hanke, josta syntyi tämä tapa toimia, mistä kerron kohta. Eli vuonna 2006 Helsingin kaupunginhallitus myönsi 5 vuodeksi rahoituksen Kustaankartanon monipuoliselle palvelukeskukselle ja silloiselta nimeltään meillä oli Kustaankartanon vanhusten keskus. Ja silloin testattiin keratoteknologisia sovelluksia ja otettiin käyttöön. Ja tämän Innokusti-hankkeen alussa aloitettiin sitten Kustaankartanon A-talon vaahteraosastolla pilottihanke ja siellä kehitettiin asiakkaan aktiivisen elämän mahdollistava hoitotyön malli, jossa käytettiin keroteknologiaa. Ja tämä on nyt juurtunut pysyväksi käytännöksi Kustaankartanossa. Mitä se aktivoiva arki on ja miten tähän RAI sitten liittyy? Aluksi kerron ihan lyhyesti, mitä se aktivoiva arki meillä tarkoittaa. Eli asukkaan näkökulmasta mielekästä arkea, elämänmakuista elämää siellä elämän viime vuosina. Ja se, että asukas kokee itsensä tärkeäksi osaksi yhteisöä, se on hyvin merkityksellinen, jotta hän pystyy niitä omia voimavarojansa sitten hyödyntämään ja käyttämään. Fyysisten, psyykkisten ja sosiaalisten voimavarojen ylläpysyminen, eli siihen sitten RAIn avulla, se on tärkeä apuväline, mietitään hoitotyön suunnitelmaa, niitä keinoja, jo miten me voidaan vastata tähän tarpeeseen. Ylipäätään toimintakyvyn ylläpysyminen ja myöskin voi olla lisääntyminen. Aktivoivan arjen tavoitteena on, että ihmisellä on onnistumisen kokemuksia ja hoitajan näkökulmasta se tarkoittaa tämmöistä hetkeen tarttumista myöskin. Tässä aktivoivan arjen toimintamallin sapluuna ja silloin kun asukas tulee meille, niin tämä lähtee siitä, että asukkaan elämän historiaan perehdytään ja sieltä selvitetään hänen elämän historian aikana, miten työelämä, minkälaista se on ollut, mikä merkitys sillä on ollut, mikä merkitys perheellä, minkälainen perhe on ollut, miten hän on tykännyt liikkua, mitä hänen harrastuksiaan on ollut, minkälainen hän on ollut sosiaaliselta elämältään, onko hän ollut vetäytyvä vai onko hän ollut aktiivinen, ja miten hengellisyys, minkälainen merkitys ystävyyssuhteilla on ollut hänen elämässään. Mitkä ovat olleet hänen kiinnostuksen kohteet? Koska nämä ovat niitä asioita, mitä sitten kun hänen voimavaroja ja vahvuuksia tulee, niin me voidaan hyödyntää siellä arjessa tosi paljon. Kun nämä asiat on lähtenyt käyntiin heti, kun asukas tulee, ja niin kuin täällä Maija tuossa kertoikin, että 2 viikon kuluessa pyritään RAI tekemään, ja sitten kun RAI on saatu valmiiksi, niin meillä on tämmöinen riski- ja voimavarakartoitus. Siitä kerron tarkemmin tuossa vähän myöhemmin. Ja sitten kun on RAIn pohjalta tehty riski- ja voimavarakartoitus, vastuuhoitaja pääsee hoitotyön suunnitelman rakentamiseen yhdessä moniammatillisen tiimin kanssa ja siinä mukana myöskin asukas niin paljon kuin hän pystyy olemaan ja omainenkin voi olla mukana, jos vaan on mahdollisuus.
Hoitotyön suunnitelma, kun on saatu valmiiksi, tehdään tämmöinen asukaskohtainen aktivoivan arjen suunnittelu, ja siihenkin palaamme myöhemmin tuolla. Ja sitten tietysti sitä arkea toteutetaan ja arvioidaan ja seurataan. Se, että asukkaan elämän historiaan perehdytään, niin on tosi tärkeää huomioida myöskin sellainen, että kun on tiedot kerätty, haastateltu niin asukasta kuin omaisia. Meillä on tämmöinen elämänkulkulomake, joka annetaan omaiselle tai läheiselle, joka sitten voi sitä täyttää. Mutta tärkeää on, että asukkaalla on mahdollisuus kertoa, mikä hänen suhde siihen elämän historiaan on. Eli henkilöhistoria ei muutu, mutta asukkaan suhde siihen voi muuttua. Ja asukkaalla on oikeus muuttaa mieltään. Lyhyesti tässä kerron, että kun oli tämmöinen riski- ja voimavarakartoitus, missä käytiin asukkaan elämänhistoriaa, niin kun oltiin keskusteltu, niin meidän muistisairas asukas ihan sananmukaisesti sanoi, että pisti kädet näin ja sanoi, että se elämä on paketissa ja nyt mietitään tulevaa. Eli hänellä on jonkin verran kognitio, mutta että se, että hän niin kuin kertoi, että hänellä on tärkeitä asioita, mutta että ne ei hänen tätä päivää tässä kohtaa määritä liikaa. Ja oli paljon asioita tapahtunut. Mutta että elämänhistorian perehtyminen, se on tosi tärkeä osa. Riski- ja voimavarakartoitus, ja tämä on semmoinen moniammatillisen tiimin yhteistyössä toteutettava. Eli vastuuhoitaja kutsuu koolle sellaisen tiimin, jossa on aina fysioterapeutti, siellä voi olla toimintaterapeutti, voi olla yksiköstä sosiaaliohjaaja, lääkäri voi olla, harvoin istuu koko aikaa, mutta että osallistuu niiden asioiden käsittelyyn. Eli tässä kohtaa RAI on tehty ja sieltä vastuuhoitaja on tulostanut mittareita, RAPSit. Ja sitten, jos on useampi arviointi asukkaalla takana, niin sen vertaa toiminnan. Katsotaan niitä myöhemmin. Mutta että tähän riski- ja voimavarakartoitukseen otetaan niitä mittareita ja katsotaan asukkaan voimavaroja monelta kantilta. Mietitään niitä riskejä, mitä siellä on. Onko kaatumisriskiä, painehaavariskiä? Ja onko käytössä ollut aikaisemmin joku liikkumisen rajoittamisen väline, tai onko tällä hetkellä tarvetta siihen. Mä oon G-talossa Kustaan kartanossa, ja meillä on tämmöinen ELSI-tunnistava lattia, joka mahdollistaa tämmöisen turvallisen asukkaan liikkeelle lähdön, ja se on yksi semmoinen apuväline, mitä mietitään tässä, että voi olla, että ei ole sellaista tarvetta rajoittaa asukkaan liikkumista, kun pystytään tätä teknologiaa myöskin hyödyntämään. Mutta nämä kaikki kirjataan ja mietitään yhdessä. Eli pohditaan, että mitä ne RAIsta nousevat mittarit meille kertoo ja miten me voidaan niitä yksitellen avata tämän asukkaan niin tähän hoitotyön suunnitelmaan. Arvioidaan yksilöllinen tai ryhmäfysioterapiatarve. Ja mulla oli aluksi tarkoitus, että meidän fysioterapeutti on mukana täällä, mutta hän ei päässyt tulemaan, niin ollaan yhdessä sitten koottu kyllä näitä asioita. Koska fysioterapeutti on erittäin tärkeä osa tässä asukkaan hoitotyön suunnitelman rakentamisessa, aktivoivan arjen rakentamisessa siellä meidän yksikössä. Hän on ihan fyysisesti myöskin meidän työryhmässä. Ja sitten tämän riski- ja voimavarakartoituksen tarkoituksena on tehdä yhteiset tavoitteet hoidolle. Ja sitten tarkasti mietitään, kuka ja miten tekee ja milloin tekee niitä asioita. Miten asukas osallistuu, miten omainen osallistuu ja niin edelleen. Täällä on teille tuttu, eli tämä RAI-arvioinnin sisältö, ja sieltä sitten, kun on tehty, niin tämä RAPS-lista niin otetaan, niin kuin tuossa äsken jo kerroinkin. Ja RAPSista nousee 18 eri
asiaa sieltä, ja sitten kun sitä listaa tulostetaan, niin punaisena pallukkana ne sieltä näkyy ja päästään avaamaan ihan sinne ytimeen, että mikä tämän asukkaan kohdalla on se aktivoitunut asia siellä. Ja meillä on sovittu, että ilman muuta kaikki nämä käydään, mutta että kaatumisen uhka ja painehaavan uhka tulee näkyä siellä hoitotyön suunnitelmassa, mikäli ne on aktivoitunut, eli huomioidaan, että ennaltaehkäistään näitä riskien pahenemista. Ja se, että kun otetaan tämä RAPS-lista sieltä, niin myöskin tämä vertaa-toiminto, niin täältä näkyykin. Eli voidaan arvioida siinä heti suoraan, että mitkä asiat on edellisestä arvioinnista muuttunut. Eli täällä jossain aamupäivällä tuli sitä, tai päivällä tuon Harrietin esityksessä esille, että on vaikea muistaa, mitä viime keväänä on tapahtunut ja miten tämän asukkaan vointi on muuttunut, miten meidän hoitotyön keinot on auttanut tähän hänen tämän hetken niin, tilanteeseen, vai onko jotain jäänyt miettimättä, mitä voidaan nyt avata. Eli mittaritiedot, ne viedään sinne hoisuun, ja vertaatiedolla voidaan arvioida sitä muutosta, jota tarvitaan sitten, kun arvioidaan väliarvioinnissa, miten tämän asukkaan tila on. Eli 3 kuukauden välein meillä arvioidaan asukkaan hoitotyötä tai sitä hänen voinnin muutostansa. Meillä on käytössä EFFICA-tietojärjestelmä ja siihen nämä meidän ohjeet on mietitty. Ja täällä näkyy esimerkki siitä vertaa-toiminnosta, eli siellä nuolilla näkyy, mitä on tapahtunut siellä asukkaan voinnissa. Ja näihin voi sitten jokainen oman asukkaan kohdalla tarkemmin paneutua, mutta että sieltä heti ponnahtaa esille yksittäisen asukkaan kohdalla, kun hänen hoitotyösuunnitelmaa tehdään, niin hyvin tämä, että mikä on muuttunut ja mihinkä meidän pitää reagoida. Se, että RAI-arviointi on aina osa asiakkaan hoidon suunnittelua ja arviointia, ja tämän aktivoivan arjen hoitotyömallin syntyessä, ja nyt kun sitä on seurattu RAIn avulla, niin uskallan melkein väittää, että jos ei meillä olisi ollut tällaista mittaria, niin olisi ollut aika vaikeaa arvioida ja kehittää tällä tavalla, miten se nyt on niin kuin eteenpäin mennyt. Minulla on lopuksi tuolla vähän tuloksia, niin nähdään, miten se on kehittynyt. Kustaankartanossahan on ollut vuodesta 2000 käytössä RAI, mutta niin kuin täällä Maija toi kanssa, niin aluksi oli vuosia, että on tehty, kun on ollut pakko, 2 kertaa vuodessa, ja itse asiassa oikeastaan ei ajateltu, että minkä takia välttämättä. Että ne tehtiin ne arvioinnit, mutta että sitten kun on lähtenyt sillä tavalla käyttöön, että on avattu niitä RAPSeja ja mittareita ja viety sinne hoitotyön suunnitelmaan ja voidaan arvioida, miten tämä on asukkaan kohdalla mennyt elämä viimeisen 1,5 vuoden aikana tai mikä jakso nyt sitten aina tarvitsee katsoa. Sehän voi olla, että tilanne oleellisesti muuttuu ja tehdään RAI-arviointi uudelleen aikaisemmin kuin se 1,5 vuotta. Tämä on tärkeä asia, että tämä RAI-arviointi tehdään viimeistään 2 viikon kuluessa, kun asukas tulee, jotta nähdään se tulotilanne. Ja sitten jatkossakin, kun RAI-arviointi tehdään, niin hoitotyön suunnitelma päivitetään viimeistään 2 viikon kuluessa. Vastuuhoitaja vastaa meillä RAI- ja hoitosuunnitelmaprosessin toteutumisesta, ja joka yksikössä on kirjaamisvastaava, ja kirjaamisvastaava huolehtii vastuuhoitajan kanssa, että näin toteutuu, ja hän myöskin opastaa ja ohjaa näitä meidän vastuuhoitajia
kirjaamisvastaavilla on säännölliset kokoukset meillä Kustaan kartanossa, ja siellä sitten heille jaetaan ajankohtaista tietoa, ja sitä tuodaan sinne yksiköihin. Tässä vielä lyhyesti kertaus siihen hoitotyön suunnitelman päivittämiseen sitten, kun tämä tehdään. Eli tärkeää on, että huomioidaan tämä moniammatillinen työryhmä, eli siinä voidaan konsultoida meidän toimintaterapeuttia, lääkäriä, joskus siellä on toisia hoitajia, kenellä on erilaiset osaamista ja niin edelleen. Tämä on näkymä siitä EFFICAn hoitotyön suunnitelman lomakkeesta, joka meillä on käytössä siellä, ja siihen siitä hoitotyön suunnitelman yläosasta, johon tulee nämä tiedot vastuuhoitajasta, korvaavasta hoitajasta ja asukkaan diagnoosit ja mikä on hoidon päätavoite ja lääketieteelliset diagnoosit myöskin. Hoitoon tulon syy. Tämä on huono täällä näin, mutta se tämä kuva, te ette varmaan näe sitä hirveän hyvin sieltä, mutta tässä on tarkoitus tuoda esille se, että nämä RAI-mittarit viedään sinne elämisen toimintojen alle, eli ADL-toimintojen alle, tai missä on, jos on kipua, kipu tulee esille sinne. Ja sitten tavoitteisiin mietitään, mitä me sillä hoidolla tavoitellaan. Esimerkiksi voi olla niin, että kipu, jos se on nyt ollut 2, ja sitten mietitään tänne oikealle nämä keinot, ja niiden keinojen avulla me tavoitellaan, että päästään siihen kipu 1, ja sitten sitä arvioidaan, että ollaanko me näillä keinoilla päästy tämän asukkaan hoidossa niin kuin paremmalle tasolle, tai sitten väliarvioinnissa arvioidaan sitä, miksi ei ole, tai missä mennään ja miksi ei olla niin kuin päästy. Et mietitään uudelleen niitä asioita. Kun tämä hoitotyön suunnitelma on tehty ja päivitetty sen RAIn pohjalta, niin sieltä hoitotyön suunnitelmasta hoitaja voi yhdessä asukkaan kanssa etsiä niitä asukkaan elämässä tärkeitä olevia asioita, hänen harrastuksia tai tapoja, tai niitä mielenkiinnon kohteita, joita on häneltä kysytty ja joista hän on kertonut. Ja jos hän itse ei pysty kertomaan, niin hänen läheisensä on voinut kertoa, että näistä hän on pitänyt. Ja kun ne on siinä hoitotyön suunnitelmaan tuotu, niitä poimitaan sieltä. Ja tässä on yksi esimerkki ihan asukkaan hoitotyön suunnitelmasta, mitä sinne oli kirjattu. Ja ne on sitten nostettu hänen aktivoivan arjen tauluun, ja tämä aktivoivan arjen taulu on meillä asukkaan huoneessa, ja asukkaat on monesti, jos he jollain tavalla sen muistaa sieltä ja on, niin he itsekin esittelee, että katso, täällä on minun tärkeitä asioita. Mutta tämä on tärkeä sillä tavalla, että kun on vapaaehtoisia opiskelijoita omaisille, ja myöskin arjessa meidän hoitajille, että sieltä voi nostaa asioita keskusteluun ja voi toteuttaa tällä tartuhetkeen periaatteella näitä asioita silloin, kun asukas on siihen valmis ja hänellä on siihen mahdollisuus. Ja näiden kautta siihen arkeen saadaan sille asukkaalle sitten niitä kivoja onnistumisen kokemuksia ja sellaisia asioita, jotka on hänelle mielekkäitä. Näitä on monennäköisiä, näitä aktiivisen arjen tauluja, mutta että tämä on silloin siinä pilotin aikana Anu Metsälä on ollut siellä
tämmöisenä projektityöntekijänä ja siellä tämä on syntynyt ja tämä on koettu erittäin hyväksi. Eli tämä ei ole mikä tahansa taulu, mikä on vetästy jostain, vaan tämä on tämmöisen pitkän prosessin kautta mietitty asukkaan näköiseksi. Ja sitten siellä arjessa, miten tämä hoitotyön suunnitelma ja aktivoiva arki elää, on tärkeää kirjaaminen, se, että käytetään niitä meidän Effikassa olevia fraaseja, saadaan näkyväksi asukkaan elämään se, mitä siellä oikeasti tapahtuu, ja samoin se, että muistetaan meidän asukkaiden elämästä tämä tartuhetkeen periaate, eli silloin kun hänelle on joku hyvä hetki ja hänen voimavaransa sillä hetkellä mahdollistaa esimerkiksi osallistumisen jonnekin tai liikkumisen, niin hyödynnetään sitä, jotta voidaan esimerkiksi liikkumisen osalta toteuttaa siellä joka päivä hänelle tämmöistä niin sanottua kuntouttavaa hoitotyötä. Tuossa Harrietin kanssa juttelin ja kerroin juuri tästä päivästä, että oikein tämmöinen elävä esimerkki aamupäivässä, milloin yleensä on aika kiireistäkin, että on paljon asioita, mitä pitää hoitaa hoitajien siellä yksikössä, ja asukkailla on monesti erilaisia tarpeita, niin extempore siellä oli yksi hoitaja ottanut kitaran ja soitti, ja siihen sitten Eeva-telineillä tämmöistä kävelyharjoitusta, joka on suunniteltu hoitotyön suunnitelmaan asukkaalle, niin asukas iloisesti meni, muuten hän ei olisi sinne niin halunnut lähteäkään katselemaan. Eli se, että ne keinot, millä me saadaan asukkaan voimavaroja, jotka on siellä raissa niin kuin havaittu, viety hoitotyön suunnitelmaan, niin tärkeää, että siellä oikeasti siellä arjessa hyödynnetään niitä hetkiä. Niitä ei tarvi erikseen keksiä. Ne monta kertaa löytyy niin kuin hyvin helposti siitä. Ja kun tämä arki toteutetaan ja kirjataan, niin millä tavalla sitä sitten seurataan? Eli se, että miten meidän hoitotyön suunnitelma elää arjessa, miten tämä aktivoiva arki erää arjessa, niin säännöllisesti tehdään ihan sellaisia seurantoja, istutaan alas, katsotaan aktivoivan arjen tauluja, hoitotyön suunnitelmaa, että onko tämä sellaista, että tämä oikeasti toteutuu. Silloin kun päivitetään hoitotyön suunnitelmaa rainteon jälkeen, niin aina myös mietitään, että onko nämä sellaisia asioita, mitkä oikeasti tapahtuu täällä meillä. Ja kaksi kertaa vuodessa tällä hetkellä meillä on sellainen, että otetaan viikon kirjaukset, asukkaan hoitotyön suunnitelma ja aktivoivan arjen taulu ja katsotaan, että onko se mennyt. Eli tämmöistä omaa auditointia tehdään ja Kustaan kartanossa me tehtiin tässä vuosi sitten, siellä oli sellainen koko Kustaan kartanon osalta tämmöinen isompi seuranta, että miten tämä aktivoiva arki toteutuu, niin silloin joka yksikkö vastasi semmoiseen kyselyyn ja se oli 80%, eli oli ihan upea katsoa, että tämmöinen systemaattinen toiminta oikeasti siellä arjessa sitten elää. Toki on aikoja ja päiviä, että ollaan itsekin pettyneitä, että kaikki ei suju niin kuin haluaisi, mutta kyllä tämän aktivoivan arjen prosessin myötä RAI on tuonut hyvän niin kuin mahdollisuuden seurata, miten se oikeasti siellä meillä elää. Ja nyt menen ihan tuonne loppuun, eli tuloksia tämän RAIn pohjalta. Eli nämä on tästä oppaasta tai julkaisusta pysyvästi aktivoivaan arkeen, Innokusti-hanke 2007-2010, ja miten sitten kävi, eli sitä oli tuollakin myynnissä, niin se, että koko Kustaan kartanon osalta nämä tulokset. Ja täältä sen verran tuohon alkuun vielä, että seurantaryhmänä tälle pilottiosastolle on ollut koko Kustaan kartano,
Mutta sitten verrokkina Helsingin kaupungin vanhusten keskukset, palvelutalot ja vanhainkodit, eli yhteensä 18, ja RAIn avulla on tätä seurattu. Ja mitä sitten tapahtui, tai mitä tapahtuu, eli turvallisuus parani hankkeen aikana ja jatkui hankkeen loputtua. Ja kaatuilijoiden osuus väheni 45%, uusia murtumia saaneiden osuus väheni 37%, ja vammoja saaneiden osuus väheni 79%. Keroteknologinen apu ei riittänyt liikkumisen rajoittamisen täydelliseen purkuun, eli sängynlaitojen käyttö lisääntyi hankkeen aikana ja loputtua. Meillähän on erilaisia yksiköitä siellä, että kaikissa yksiköissä ei ole näitä keroteknologisia laitteita, eli Enfit-mattoja ja sitten Elsiä. Tuolista nousemisen rajoittaminen väheni hankkeen aikana ja jälkeen kaikkiaan 25%. Saavutettu taso vastaa parhaita kansainvälisiä tuloksia. Ja lääkityksen osalta psykoosilääkkeiden käyttö väheni 22%, rauhoittavia ja unilääkkeiden käyttö väheni 38%, ja säännöllisten unilääkkeiden käyttö väheni 8%. Aktivoiva hoitotyö lisääntyi, ja tämähän on tämä haakumittari, mikä on RAIssa, sieltä näitä. Eli systemaattinen WC:hen vienti lisääntyi, ulosteen pakkautuminen väheni, vuodepotilaiden osuus laski puoleen, toimintakyvyn lasku väheni, nivelten liikelaajuuden ylläpitoon aktivointi ei vaikuttanut. Päivittäinen kipu väheni 44%, myös hengen ahdistusta ja huimausta potevien osuus väheni. Ja niiden henkilöiden osuus, joilla on arjessa vähän tai ei lainkaan aktiviteetteja, väheni 78%. Tämä on ihan mieletön tulos ja se näkyy arjessa. Ja samalla niiden osuus, joilla oli vähintään yksi sosiaalinen vuorovaikutustilanne, lisääntyi 18%. Viime syksyn RAIsta sen verran, että täällä näkyy, miten niiden, joilla ei ole aktiviteettia, määrä on vähentynyt. Tämä 2002 vuodesta alkaen pikkuhiljaa, mutta sitten tuolla tämän aktivoivan arjen mallin tullessa niin ihan selkeä muutos on ollut. Päivittäisen kivun kohdalla, mitä on tapahtunut, ja ajoittain vaikea kipu on laskenut tuonne ihan pois kokonaan. Toimintakyvyn lasku pitkään säilyvissä taidoissa, siinä ei tapahtunut vähenemistä. Vuoteeseen hoidettavat, tämä on ihan upea tulos kanssa. Ja liikkumista estävien välineiden päivittäinen käyttö on sahannut täällä jonkin verran. Psyykelääkkeiden käyttö näkyy tässä hyvin, miten siinä on antipsykootit, rauhoittavat lääkkeet, rauhoittavat ja unilääkkeet, ja ihan unilääkkeet on vähentynyt. Kiitos. Odotan vähän. No niin, nyt saisi sitten kysyä, onko kommentoitavaa tai kysyttävää? Mitäs ajatuksia herätti? Sillä aikaa, kun te mietitte, niin mä kommentoin yhden asian ja sitten mä kysyn sulta vähän se. Ja se yksi asia on se, että huomaatteko te, kun te katsotte näitä tuloksia? Hyvät hoitajat tekee parhaansa vuositolkulla. Se tavoite, jota tavoitellaan, ei ole absoluuttinen jotain, vaan se on paras mahdollinen, jossa on huomioitu erilaisia, mahdollisesti keskenään ristiriitaisiakin ajatuksia tavoitteita. Ja tätä kun kerroit tästä
esimerkiksi tästä turvallisuudesta ja toisaalta tästä aktivoinnista, niin siinä on yksi semmoinen tyypillinen asia, jotka herkästi on niin kuin vastakkain, että henkilöitä mielellään tukee tekemään erilaisia asioita, mutta mitä enemmän he yrittää yksin, sen isompi on kaatumisen uhka. Nämä on monisairaita, nämä on hauraita ihmisiä. Ja miten, osaisitko kommentoida tuota sängynlaitojen käyttöä, kun se on niin kuin sellainen asia, että se tuntuu lisääntyvän. Mitä hauraampia ihmisiä me hoidetaan, niin sitten kuitenkin se yöllinen asia. Onko siitä ollut mitään keskustelua, että miksi ne laidat niin kuin, aivan niin kuin kasvaa sieltä niin kuin sienet maasta, että ne tulee takaisin käyttöön? Kyllä meillä jatkuvasti siitä keskustellaan, koska sehän on sellainen, että koetaan, että on turvallista, kun on laita ylhäällä monesti. Ja näinhän se on monta kertaakin, että se on ihan tarpeellinen, mutta se, että siinä vaiheessa, kun miettii sitä, että tarvitaanko niitä sängynlaitoja, minkä takia niitä tarvitaan ja mitä mahdollisuuksia sillä asukkaalla on lähteä liikkeelle, kuinka paljon se helpottaa hänen elämää ja kuinka paljon me voidaan ennaltaehkäistä myöskin niitä laitojen yli tulemisia silloin, kun asukkaalla on mahdollisuus päästä. Ja sit toisaalta sen miettiminen, että onko se niinku turvallisuusuhka vai onko se meille semmoinen automaatti. Eli mäkin voin sanoa, että on ihan on hoitajia, jotka tulee esimerkiksi sijaisena ja ajattelee heti, että nyt laita ylös. Ja sitten meidän oma hoitaja sanoo, että ei, että ei tarvitse, että hän saa lähteä kyllä silloin, kun hän haluaa. Meillä on se ELSI-lattia ja siinä on sellainen mahdollisuus laittaa jokaisen asukkaan vuoteen vierelle tämmöinen hälytys. Eli kun hän laittaa jalat maahan, niin siitä tulee hoitajalle hälytys. Eli kyllä siinä jatkuvaa keskustelua sen asian tiimoilta käydään ja mietitään aina, että mikä on niin kuin se, onko se turvallisuutta vai onko se joku tapa vai mikä siellä on. Joskus omainen tulee ja sanoo, tämmöinen kävi ihan vasta meillä, että kun asukas tuli ensimmäistä kertaa ovesta sisään, niin omainen heti sanoi, että hänelle pitää laittaa sitten laidat, että hän tarvitsee ne. Ja no sitten meidän hoitaja oli sitten mennyt keskustelemaan, että kun meillä on tällainen niin kuin tapa, että kun meillä on tällainen mahdollisuus seurata hänen liikkumista, että ensin seurataan ja katsotaan, että ei laiteta. Ja hän oli ensin hieman hämmentynyt siitä, mutta sitten erittäin tyytyväinen ja välillä asukas lähtee sieltä ja aina hoitaja ei kerkiä siihen, mutta omainen on ollut siitä tyytyväinen, että on se mahdollisuus, että silloin kun hän yrittää nousta, niin hän voi nousta sängyn reunalle. Just niin. Sitten toinen, nyt täytyy katsoa, viitatkaa hei, jos niin haluatte kommentoida, koska täällä on muutama mulla kysymys, niin mä huomioin. Toinen asia oli se, johon mä toivoisin, että kaikki kiinnittäisi huomiota. Eikö ole jännä juttu, että tässä on nyt vuosien seuranta, jossa on systematiikka takana. Ja jotenkin, ainakin kun mä ajattelen omia aivojani, niin mun aivoissa hyvin herkästi systematiikka klikkaa virheellisesti yhteen tarkoin määrättyjen aikataulujen kanssa, joka ei tunnukaan enää vapaalta ja hyvältä, vaan tuntuu siltä, että ollaan niin kuin tavallaan sen suunnitelman orjina, että kun tehdään systemaattisesti jotain, niin ne päivät on kartoitettu. Mutta sä puhut ihan muuta. Sä puhut mitään ennalta määrätyistä. Sä puhut tartu päivään ja tee spontaanisti ja silloin kun asiakkaasta tuntuu siltä. Mitä jos asiakas haluaa kello 9 lähteä illalla ulos? Mitä sitten? Jos meillä on vielä iltahoitaja, niin kyllä meillä on näin ollutkin, että niin on lähtenyt. Ja muistan Aatalon ajoilta yöhoitaja soitti naapuriosastolle sinne alakertaan, että asukas haluaa käydä ulkona, niin tuletko siksi aikaa tähän päivystämään? Ja kun he kävivät ulkona, kun asukas näki, että on pimeätä, niin hän halusi tulla sisälle. Eli sitä juuri, että tarttuu siihen hetkeen. Aina se ei ole mahdollista, mutta silloin kun se on mahdollista. Niin. Tässä niinku, mä oon tykönnäni miettinyt sitä, että tämä niinku edellyttää sellaista tavallaan uudenlaista logistiikka-ajattelua. Ja mielessäni ajattelin, että jotenkin tästä niinku
kuulostaa siltä, että sillä hoitajalla on aika suuri vapaus niin kuin toteuttaa silloin, kun asukas haluaa niitä asukkaan toiveita, mutta silloinhan pitää ottaa huomioon myös kaikki muut asukkaat. Et onko siihen joku systeemi? Onko se just toi, niin kuin, että sijaistetaan toinen toisia vai? Sijaistetaan ja sitten kun jokaisella on näitä omia vastuuasukkaita, niin siitä myöskin keskustellaan, että vuorotellen tavallaan se on mahdollista. Et ei niin, että yksi asukas, joka aina haluaa lähteä, niin häntä huomioidaan. Vasta eilen aamulla meillä oli kahvipöydässä juuri keskustelu tästä, että kun on asukkaita, jotka osaa niin kun haluta ja vaatia, mutta että, siihen sanonkin, että toi aktivoivan arjen malli on juuri hyvä niille asukkaille, jotka eivät kykene ilmaisemaan omia tarpeitaan, eikä heillä ole enää päätöksentekokykyä sillä tavalla, että siellä heilläkin on niitä ihania asioita ja se vastuuhoitaja huolehtii. Et silloin sitten täytyy sanoa, että kyllähän elämässä aina välillä tulee hetkiä, että ei ole mahdollista, että se on vähän myöhemmin mahdollista. Niin justiin. Olisiko kysyttävää muilla, kuka haluaisi kommentoida? Jos ei ole kysyttävää, niin oliko, näitkö? Sokea silmä, ei näe mitään. Se, joka viittaa, niin saat, kun pidät kättä ylhäällä, niin saat justiinsa mikrofonin. Ja mikrofonihan on sitä varten, että kaikki muutkin kuulevat, mitä sanot, ei pelkästään minä. No hei kaikille, mä oon Maija Vesanen, myös Kustaan kartanosta. Olisin halunnut tuohon kertoa semmoisen elävän esimerkin tältä aamulta. Istuin asukkaiden kanssa, siinä oli sillä hetkellä kaksi asukasta ja juteltiin ihan niitä näitä ja sitten he sanoivat, että laula vaikka jotain meille ja mä sanoin, että en mä yksin laula, mutta että jos te laulatte myös, niin lauletaan vaan ja he sanoivat, että se olisi tosi kiva ja mä hain ton muistaakseni laulan CD:n, jota paljon käytän asukkaiden kanssa. Ja ruvettiin laulamaan siitä järjestyksessä niitä kappaleita ja siihen tuotiin enemmänkin asukkaita ja meillä oli siinä oikein mukava hetki, kunnes tämän rouvan, joka oli aloittanut tämän koko hetken, niin häntä tultiin hakemaan jumppaan ja hän oli hirvittävän närkästynyt siitä, että minä en ollut mitään tämmöistä jumppaa nyt toivonut, koska hän oli toivonut tätä lauluhetkeä. Ja itse en ollut niin vahva, että olisin sanonut, että hän ei tänään nyt tule sinne jumppaan, koska se on just tämmöinen etukäteen hänelle määrätty niin kuin viikko-ohjelmassa oleva jumppahetki. Ja jäin sitä sitten pohtimaan, kun hän lähti siitä ja hän sanoi, että minä en enää ikinä tule tänne takaisin. Hän oli hirvittävän vihainen tästä tilanteesta, että olisi tosi ihanaa, jos se aina oikeasti olisi niin, että voitaisiin pitää vaan niitä hetkiä, mitä nämä asukkaat toivoisivat, eikä heidän tarvitsisi niin kuin, tai ne jumpatkin voisi olla jotain joustava aikataulisempia, mutta just puhuttiin tuosta, kun meillä on näitä muitakin toimijoita, niin kuin nämä fysioterapeutit, joiden on pakko pitää tätä tämmöistä aikataulua. Että tämä oli tämmöinen elävä esimerkki. Kerroksä Maija sen, miten RAIN käyttö hoitotyön suunnitelman teossa ja arvioinnissa? Se oli hyvä kommentti, mitä sä mulle sanoit, kun me lähdettiin tänne. Joo, eli sanoin Kaarinalle etukäteen sitä, että käytän tosi paljon tätä lisää merkintäkohtaa ja olen suositellut sitä muillekin, että jos vaan tuntuu siinä vaiheessa, kun tekee sitä raita, että tulee mieleen jotain, niin hirvittävän useisen kohtaan kannattaa kirjoittaa jotain semmoista, mikä on niinku juuri tästä henkilöstä kertova niinku esimerkki tai joku muu kommentti ja sitten niitä voi ihan suoraan käyttää siinä vaiheessa, kun tekee tätä hoitotyön suunnitelmaa, niin saa tavallaan sitä omaa tekstiään. Se, mikä on juuri sen asukkaan elämästä, niin saa suoraan sinne elämisen toiminnot kohtaan. Eli silloin ne ei ole mitään RAIN niin kuin kapulakielilauseita, vaan ne on niin kuin ihan niin kuin niitä, mitkä on oikeasti sen ihmisen elämästä olevia lauseita. Väline on yhtä hyvä kuin se, mitä sillä saadaan aikaa, että näinhän se menee ja siinä välissä ollaan me ihmiset. Ja oli ihanaa, että sä nostit ton ristiriitatilanteen esiin, koska totta kai me yritetään kertoa niin kuin kaikesta siitä hyvästä, mitä onnistutaan ja jakaa sitä muiden kanssa, koska toisiltammehan me opitaan.
mutta ne arjen tilanteet ei ole ristiriidattomia. Ja mikään väline ei auta meitä sen ylitse, että me joudutaan niin kuin pohtiin tätä, että onko oikein vai onko väärin. Ja me voidaan tehdä virheratkaisuja, me voidaan tehdä hyviä ratkaisuja, mutta ratkaisu on usein meillä. Että vaikka niin kuin kuinka pitääkin olla tarkkana sen kanssa, että se asiakas itse saisi ratkaista mahdollisimman paljon, niin usein me ollaan tässä tilanteessa, missä sinä olit. Että sitten jälkeenpäin ajattelee, että olisi ehkä pitänyt sanoa vaan, että nyt tehdään tätä, mikä hänelle on mieluista ja ettei tartu siihen väliin. Mutta sitten me ollaan vastuussa niistä voimavaroista, joita me käytetään. Ja se on toinen asia ja toinen puoli tästä. Eikä senkään ylitse voi kävellä, koska kukaan muu ei vastaa niistä voimavaroista kuin me. Mutta haluaisitko, Karina, lisätä jotakin tähän vielä? Jäikö jotain sanomatta? Ei oikeastaan, mutta siinä meidän keskustelussa, kun sun kanssa oli, meidän asukkaalta, kun kysyttiin tällaisen lauluhetken jälkeen ja rentoutushetken jälkeen, että miltäs nyt tuntuu, semmoinen haastattelija kävi, niin hän sanoi, että me olemme täällä tässä tilanteessa niin tasa-arvoisia, että tämä tuntuu tosi hyvältä. Ja se oli yksi tämmöinen aktivoivan arjen tilanne, mikä siellä oli. Niin sen niin kuin haluaisin sanoa, että asukkailla, kun he on itse ollut niin kuin mukana miettimässä, että vaikka ei muistakaan, mutta silti heillä on se kokemus, että he on ollut suunnittelemassa ja tekemässä tätä, ja se tuntuu tärkeältä. Kiitos. Tasa-arvoiselta. Tasa-arvoiselta. Kiitos, Karina.